0-0. Yksi nolla. Vaihto tasan yksi. Pallo tasan yksi. Vaihto 2-1. Väärin. 3-1. Neljä yksi, vasen puoli. Viisi yksi. Kuusi yksi. Seitsemän yksi. Kahdeksan yksi. Väärin. Vaihto 2-8. Kolme kahdeksan, vasen puoli. Neljä kahdeksan. Viisi kahdeksan. Kuusi kahdeksan oikealta.
7-8. Piste, vaihto 9-7. Kymmenen seitsemän eräpallo. Väärin. Vaihto 80 eräpallo. Yhdeksän kymmenen eräpallo. Tasan 10. Pelataan kahden erolla. Vaihto 11-10 eräpallo. Erämäättäne 12-10. Kenttä 8-15 sekuntia. Ansio.
Määttänen Koskinen aika. Viini. Pelataan toinen erä. Määttänen johtaa ja syöttää 0-0. Yksi nolla. Vaihto tasan yksi. Piste 2-1. Väärin. Vaihto tasan 2. Kolme 2. Vaihto tasan 3. Vaihto 4-3. Vaihto tasan 4. Viis 4. Leppalo. 5-4 Leppalo, Ville syöttää vasemmalta. Se ei ollut se pallo ihan sulla mailassa vielä, se oli vielä matkaa mennä siihen palloon, niin se on Leppalo sen takia. Vasemmalta. Kuusi 4. Seitsemän 4. Kahdeksan 4.
Vaihto 5-8. Kuusi kahdeksan. Seitsemän kahdeksan. Tasan kahdeksan. Vaihto 9-8. Kymmenen kahdeksan eräpallo. Vaihto 90 eräpallo. Tasan 10 pelataan kahden erolla. Yksitoista kymmenen eräpallo oikea puoli. Erä Määttänen 12-10, Määttänen johtaa eri 2-0.
Kenttä 8-15. Aika. Pelataan ottelun kolmas erä. Määttänen johtaa eri 2-0. Nolla nolla. Vaihto 1-0. Kaksi nolla. Kolme nolla. Vaihto 1-3. Vaihto 4-1. Viisi yksi. Vaihto 2-5. Vaihto 6-2. Vaihto 3-6. Neljä kuusi. Vaihto 7-4. Väärin, väärin. Vaihto 5-7. Piste 6-7.
Vaihto 8-6. Vaihto 7-8. Tasan 8. Vaihto 9-8. Vaihto tasan 9. Väärin. 10-9 eräottelupallo. Leppallo. 10-9 eräpallo. Sulla oli tilaa lyödä, Ville oli pois sitten eestä, pallo oli ihan sivussa, ei se ollut niin paha. 10-9 ottelupallo vasen puoli. Erä Määttänen 11-9, ottelu 3-0. Joo, se on innoittavaa, koska itsekin on joutunut tukemaan.